Turistioppaat justiin tuommoisia. Muutamat esteet taas olla kyllä hyvin paljon pahemmat näin. Häh? Länsi on tuolla. Tässä Marko tulee nyt dokumentoitua tämä sinun valitus. Länsi on tuolla, on. Minne päin me lähdetään aamulla? Meillähän tässä nyt työaikaa pohti. Tuossa on ollut hyvä. On se kyllä, että ei niinkö johtaja tiedä niinkö reittejä. Onhan nyt hyvä, kun ei vettä se on nautitaan näistä hyttystä. Täällä on muuten säästä. Huomenna kun sattaa, niin meillä on vähän haasteellisesti tuo paljon. Nyt on Jyri semmonen paikka, että aina paistaa. Kyllä. Niin mitä me tehdään? Jäädäänkö me tähän yöksi? Kuulemma. Mua ainakin rupeaa väsyttää kohta. No se otti sen näköön. Mikä ollaan väsyttää? Se ei osannut katsoa tuota nallepuuraa vähän. No niin, ota Eeri tämän tähän. Onpa idyllinen paikka. Jos olisi ollut järkeviä, niin me oltaisiin tuossa toisella puolella Niin, mutta kun me ei ollut. leirissä. Me ei tiedä ollenkaan, että kumois kuule, mutta me ollaan rakentaa. Koska me ollaan tehnyt pitkää ruokaa eikä nyt tällä tavalla. Niin Mikaeli, sulla on semmonen erikoistehtäväinen illalla. Älä puraa vielä pyörää. Sun pitää No me voitaisiin jättää varusteet tähän. Ei voi, kun sun pitää lähteä tuonne ja tehdä sinne telttapaikka itselle ja soittaa sieltä. Pyörällä nopeammin käy. Opas on kyllä tällä lähteä.